Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin ja vuoden viimeisen jakson pariin. Ja mikäs sen parempi onkaan, kun pistää vuosi 2025 pakettiin, eli listata vuoden 25 parhaat elokuvat ja parhaat TV-sarjat. Mä valitsin tällä kertaa tämmöiset top-listat ja leffoista se on top 10 elokuvaa, eli koitin laittaa 10 suosikkia vuoden 25 leffoista järjestykseen. Ja sitten sarjoista taas top 5 lista, koska melko vähän tuli katseltua sarjoja vuoden 25 aikana. Osa näistä leffoista on nähty teattereissa ja osa sitten vasta kotona suoratoistossa. Osa on saattanut tulla suoraan suoratoistoon ja tietenkin muut sitten teattereihin. Eli otetaan myös niitä suoratoistoelokuvia, Netflix-leffoja esimerkiksi, jos sellaisia nyt listalla on. Osa näistä leffoista on saattanut ilmestyä Jenkeissä viime vuoden, eli 2024 puolella, mutta jos on meillä tullut vuonna 2025, niin se kelpaa meikäläiselle tähän listalle. Ja ennen kuin ruvetaan listaa käymään läpi, niin totta kai täytyy mainita, että hei, jos katsot tätä YouTubesta, tykkäät, pistä peukkua, pistä kanavatilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä, ja se tietenkin auttaa myös kanavaa. Ja jos haluat lisää tukea kanavaa, niin Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon ja saavat nimensä johonkin videolle. Ja iso kiitos kaikille kanavan jäsenille ja tukijoille. Jäseneksi voi liittyä joko euron tai 3 euron hintaan. Ja täytyy myös muistuttaa, että jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa hyviä kulttiklassikoita. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 10% alennuksen ostoksista. Eli kannattaa käydä katsomassa, mitä sieltä löytyy. Ja varmasti alkuvuodesta taas tulee kulttikamaa arvosteluja, niin voi käydä katsomassa osviittaa, mitä leffoja sieltä esimerkiksi löytyy. No niin, mutta sitten lähdetään vähän taas listailemaan. Mutta ensin täytyy mainita pikkuisen tämmöistä faktaa. Eli mä laskeskelin, että vuoden 2025 leffoja mä olen nähnyt noin 45 kappaletta tässä kohtaa. Ihan hyvä otanta. Enemmänkin olisin varmasti halunnut nähdä. Ja pari sellaista ihan viime päiviin jäi, mitä yllätys nousi sitten listalle myös mukaan. Elokuvateatterissa tuli käytyä semmoinen 24 kertaa. Eli 24 kertaa on melko hyvä määrä. Sarjoja mä varmaan on siis kuluttanut yhteensä sen 10 kautta tai jotain. Ei hirveän paljon, jos miettii sitä, että niitä nyt on tullut vaikka kuinka paljon, mutta sen takia mä halusin ottaa tämän top 5 listauksen, koska 10 on ehkä just se määrä, mitä mä olen nähnyt. Eli tosi vähäiseksi jäi sarjojen katselu tämän vuoden aikana. Mutta aloitetaan listauksista, eli aloitetaan sarjoista, TV-sarjoista, ja meikäläisellä listan sijalla numero 5 on Marvelin Daredevil Born Again. Mulla oli hirveän vaikea miettiä, että minkä mä tähän niin kuin, lopulta nostan tähän 5. Sanotaan, että 4 kärki oli melko helppo, mutta 5. mä halusin sitten lopulta nostaa Daredevilin. Tämä on tosi hyvää jatkoa sille Netflixin aikaiselle Daredevil-sarjalle ja jatkaa sitä hyvin. Laatunäyttelijöitä, laaturooleja, hyvää tarinaa. Joo, se eka kausi jää pahasti kesken ehkä, mutta tykkäsin siitä sen verran kuitenkin, että nostin sen tähän 5. Ja jos haluat kuulla lisää mietteitä, niin meidän Marvel Podcast Suomen puolella ollaan tästä sarjasta silloin puhuttu, kun se on tullut. Ja itse asiassa tämä on tietty siitä, meikäläinen on Marvel-hullu, moni tietää sen. Sieltä tuli useampi Marvel-sarja ja leffa tänä vuonna, mutta yllätys, pikku spoileri, niin yhtään muuta Marvel-projektia ei listalta sitten löydykään, ei kummastakaan. No niin, no sitten TV-sarja numero
4 vuodelta 2025 on It, Welcome to Derry. Mä tykkäsin tosi paljon tästä It-elokuvien esiosa-sarjasta. Mun mielestä se oli todella toimiva. Se laajentaa hienosti tätä Pennywise-entiteetin, sitä lorea, koko sitä hommaa, mikä meno siellä Derryssä on. Se aikakausi, mihin tämä sijoittuu, toimi todella hyvin tässä. Hahmot toimii hyvin, näyttelijät, jopa ne lapsinäyttelijät, mikä on aina ei niin itsestäänselvyys. Ja tietenkin Bill Skarsgård toimii mahtavasti. Arvostelua on tulossa alkuvuodesta kanavalle, en sitä kerinnyt vielä tekemään. No kolmantena yllättäen on todella kehuttu sarja, mistä en silti itse odottanut, että se nousisi näin mahtavaksi sarjaksi, ja kyseessä on Seth Rogenin The Studio-sarja, joka löytyy Apple TV:ltä. Ja mä vaan jotenkin tykkäsin tästä. Siinä oli hyvää huumoria ja Seth Rogen siinä tuottajana, kirjoittajana, ohjaajana, pääosassa ja niin poispäin. Ja se, kun se sijoittuu tällaisen Hollywood-maailmaan, studioon ja kertoo sen tarinoita ja hauskoja koomisia tapahtumia ja loistavia sivunäyttelijöitä, Bryan Cranston ja niin poispäin. Lisämietteitä löytyy arvostelusta kanavalta. No, kakkosena sitten meikäläinen nosti Alien Earth-sarjan, eli Disney Plusasta löytyvä Alien, tämmöinen esiosa-sarja, eli sijoittuu ennen ensimmäistä Alien-leffaa, ja no Alien mörköli tulee sitten maapallolle, ja siellä on taattua Alien-leffoista tuttua menoa ja meininkiä, kauhua ja sitten näitä alieneitä, mutta tässä on paljon muitakin tämmöisiä alieneja, mitä on mukana, ei pelkkää xenomorfia, ja tykkäsin tästä hyvin, laajentaa hienosti myös tämän maailman lorea, ja tykkäsin siitä. Eli hauskasti taas kauhua tähän listalle. Ja lopulta pikkusen ehkä yllättäen itselleni siinä mielessä, että en sen olettanut ihan ehkä nousevan tänne listalle, tai sen kärkeen on Stranger Things kausi 5. Joo, se on kesken vielä, eli se viimeinen jakso on tulossa sitten vasta 1. tammikuuta, mutta näkemättä sitä, niin nostan silti tämän listan kärkeen, koska se aiemmat 7 jaksoa tällä viimeisellä, eli 5. kaudella on ollut niin kovaa kamaa, että oli ihan oikeasti pakko lopulta nostaa se tälle listan kärkeen. Mä tykkäsin todella paljon. Se on taattua Stranger Things-menoa, mahtavia näyttelijöitä, mahtavaa tarinaa, juonta, koko se kasariasetelma, hienoa populaarikulttuuriviittauksia, hyvää semmoista pientä kauhufiilista, toimintaa ja ne näyttelijät, Jamie Campbell Powers ja Millie Bobby Brownia ja David Harboria jne. Stranger Things nousi siis itselle parhaaksi sarjaksi 2025, ja sen arvostelua on ehdottomasti tulossa kanavalle myös heti alkuvuodesta. Mutta tämmöinen oli meikäläisen sarja listaus. Sitten leffapuoli. Ja 10. eli siellä 10 tässä listassa, niin on yllättäen elokuva The Rosies. Mä katsoin tämän elokuvan ihan just eilen, edellispäivä, eilen katsoin. Ja tämän piti olla semmoinen vähän niin kuin välileffa. Leffa, mitä mä en odottanut paljon mitään. Se ei saanut kauhean hyvää vastaanottoa, sitä ei kauheasti kehuttu ja näin, mutta se oli itselle vähän semmoinen välipala. Leffa, minkä mä ajattelin, että mä katselen, niin ei tarvitse välttämättä tehdä arvostelua tai mitään, mutta mä niin rakastuin siihen leffaan. Ja siis jotenkin se huumori, siinä on tosi paljon mustaa huumoria, ja Benedict Cumberbatch
Olivia Colman, jotka näyttelee tämmöistä Rosen pariskuntaa. Heillä on suhde mennyt hieman alamäkeen ja he ehkä suorastaan vihaavat toisiaan ja piikittelevät koko ajan ja näin. Ja tämä leffa seuraa sitä heidän tarinaa siitä ensitapaamisesta rakastumiseen ja sitä kautta sitten lopulta siihen, että sukset menevät ristiin. Mutta siinä on niin hyvä ja herkullista semmoista mustaa huumoria. Mä oikeasti nauroin niin monet kerrat ääneen. Leffa lopussa pikkusen taso ehkä laskee, mutta mä tykkäsin lopulta niin paljon, mä nostan tämän sijalle 10 tässä vuoden 25 leffoista ja arvostelua tulee ehdottomasti, koska se suorastaan niin kirjoitti itseään tämä arvostelu ja mä todellakin tykkäsin siitä leffasta. No, siellä 9 on F1, eli Brad Pittin tähdittämä elokuva Formula 1. Siinä oli todella hyvää formula-tunnelmaa ja menoa. Mä en ole siis formuloita katsonut vuosikausiin, mutta aina jotenkin autourheiluleffat, tuommoiset nopeaa menoa ja meininkiä, niin ne on usein kiinnostavia ja tämä ei todellakaan pettänyt, vaan toimi hienosti. Ja sitten kun mietitään, että elokuvan ohjaaja ohjasi aiemmin Top Gun Maverickin, eli hyvin semmoista samantyylistä menoa ja meininkiä. Brad Pitt tietenkin mahtava pääroolissaan. Lisämietteitä löytyy kanavalta arvostelusta. No sitten 8. nousi myös hieman yllättäen ihan vuoden leffoja. Kyseessä on Netflixin Jake Kelly, eli elokuva, jota tähdittää George Clooney ja Adam Sandler. Mä tämän elokuvan kattelin Netflixistä melko heti, kun se tuli. Mä en tiennyt sitten ennalta oikeastaan mitään muuta kuin sen, että siinä on Clooney ja Sandler ja tämä oli tämmöinen vakavampi draama, mutta myös komediaa mukana ja mä jotenkin ihastuin siihen leffaan ja siihen sen asetelmaan. Taas kerran Hollywoodia kuvataan ja Clooney näyttelee tämmöistä Jake Kelly-nimistä isoa Hollywood-tähteä, joka sitten alkaa kokea tämmöistä eräänlaista eksistentiaalista kriisiä ja lähtee sitten Eurooppaan vähän lomailemaan, ottamaan etäisyyttä näyttelemisestä. Ja sitten hänen managerinsa Ron, jota näyttelee Sandler, lähtee mukaan ja yhdessä on sitten eräänlainen kasvutarina siinä. Todella mahtavasti näytelty ja molemmathan sai myös Golden Globe-ehdokkuudet ja tämä nousi mulla tälle listalle. Mä vaan tykästyin siitä tosi paljon. No sitten siellä 7 varmasti elokuva, joka jakaa mielipiteitä, josta monet sanoo, että hittovia, miten se voi sulla olla listalla, mutta näinpä vaan on. Ja kyseessä on kotimainen Häijyt-leffan jatko-osa, eli Häijyt 2. Silloin kun se tuli teattereihin, niin mähän tykästyin siihen tosi paljon. Mä annoin sille todella kovat arvosanat. Voitte käydä arvostelussa katsomassa. Mutta mä oikeasti tykästyin siihen paljon ja mun mielestä siinä oli hyvää menoa ja meininkiä, hyvät näyttelijäroolisuoritukset, huumoria, toimintaa, jne. Mä tykkäsin siitä, joten se on mulla listalla sijalla 7. No sitten siellä 6 on Robert Eggersin uusin, eli Nosferatu. Ja tää on se leffa, mikä siis Jenkeissä tuli viime vuoden puolella, mutta meillä vasta 25, niin nostin sen listalle. Ja mä tykkäsin todella paljon. Taas kerran tämä Bram Stokerin Dracula-filmatisointi uudelleen. Tuttuja asioita, ja niin kuin mä silloinkin sanoin, että tosi paljon mitä Francis Ford Coppolan elokuvassa Bram Stokerin Dracula on esimerkiksi nähdään, niin tässä oli paljon sitä samaa, mutta tässä oli vaan se on niin hyvin näytelty ja niin hyvin lavastettu ja kuvattu ja kaikki se tunnelma, koko se paketti vaan toimi niin pirun hyvin, niin sen takia mä nostin sen tälle listalle. Arvostelua myös tästä löytyy kanavalta. No sitten se siellä 5, taas hieman uudempaa elokuvaa. Kyseessä on Netflixiin tullut
Guillermo del Toron Frankenstein. Taas kerran elokuva, josta on tehty lukuisia filmatisointeja vuosien varrella. Ja tämä kun perustuu Mary Shelleyn Frankenstein-kirjaan, mutta todellakin tämä oli taas, Del Toro onnistui tekemään tosi hyvin ja se Frankensteinin hirviö on tässä hyvin inhimillinen ja jotenkin se, että ketä tässä on se hirviö, onko se tämä itse tohtori Frankenstein, onko se tämä hirviö, onko se muut ihmiset, näin poispäin, sillä leikitellään tosi hyvin. Tämä on mahtavasti lavastettu, maskeerattu, kuvattu, näytelty, siis mä pidin todella paljon ja siksi se on siellä 5. No listan sieltä 4 löytyy yllättäen elokuva Warfare. Mä tykkästyin tähän todella paljon ja mä kävin leffassa tän silloin katsomassa ja jotenkin vaan Alex Garland onnistui tekemään hyvin mielenkiintoisen ja mestarillisen sotakuvauksen heti hänen mestarillisen Civil War-elokuvansa jälkeen. Ja mä jotenkin tykkään siitä Garlandin tyylistä tehdä elokuvia. Ja tää on semmoinen, että siinä on paljon sellaisia ei ehkä isoja näyttelijöitä. Siinä on muutamia semmoisia tunnettujakin näyttelijöitä, mutta ennen kaikkea tämä niin kuin näyttää sellaiselta, että siellä voisi olla niin kuin perussotilaat sodassa ja sitten heille käy siellä ikäviä asioita. Eli ei ole mikään semmoinen ihana tarina välttämättä sodasta ja näin, vaan enemmänkin semmoinen kunnon niin kuin selviytymiskamppailu. Ja mä vaan jotenkin tykkäsin todella paljon tästä leffasta ja sen takia mä nostin sen tälle listalle sijalle 4. Arvostelua löytyy kanavalta. No 3. oli vielä suurempi yllätys ehkä. Kyseessä on kotimainen uhma. Tämä on yksi alkuvuodena tulleesta semmoisesta elokuvista, mistä mä en tiennyt ennalta yhtään mitään. Mutta tämä hurmas mut todella niin kuin syvästi ja se niin kuin tarina tämmöisistä nuorista, jotka asuu tällaisessa nuorisokodissa, ongelmalasten kodissa, tällaisessa täynnä ehkä nuorisorikollisia ja näin, ja yrittää siellä sitten tulla toimeen ja ehkä kasvaakin ja näin, ja se jotenkin se näyttely ja roolisuoritukset ja se koko se tarina ja jotenkin se vaan otti niin valtaansa silloin, kun mä sen näin, niin mä oikeasti tykästyin siihen todella paljon ja siksi se on listan siellä 3. No sitten listan siellä 2 on jälleen kotimainen elokuva. Tämä on oikeasti hyvä vuosi, koska tässä listalla on kuitenkin 3 kotimaista elokuvaa. Niin yllätys, kyseessä on siis Sisu 2. Ja tarviiko se enempää kertoa Sisu-leffan jatko-osa, Sisu 2. Se oli yksi vuoden parhaita leffoja, mitä mä näin. Ja Jalmari Helander onnistuu tekemään todella toimivan jatko-osan, joka on kaikin tavoin parempi kuin ensimmäinen. On enemmän toimintaa, näyttävämpi, hyvää huumoria. Näyttelijät toimii todella hyvin tässä leffassa ei ole mitään niinku huonoja. Jorma Tommila on mahtava Aatami-korvi tässä ja niinku toimii vaan kaikin puolin. Ja tämä leffa oli pitkään mulla niinku listan kärjessä. Mutta yllätys, mä katsoin vielä yhden leffan, mitä mä ajattelin, että se on ehkä nousee tälle listalle, niin siksi mä halusin sen katsoa, mutta yllättäen mä sitten lopulta pistin sen koko listan kärkeen. Eli listan siellä 1 löytyy Paul Thomas Andersonin One Paddle After Another. Siis tää on leffa, mitä kehuttiin todella paljon. Se sai tosi ison hypetyksen. Se on monella vuoden parhaiden leffojen joukossa. Ja mä ajattelin
itse, että no katsotaan se tähän ihan loppuvuoteen, koska se oli HBO Maxille tullut, että jos se tälle niin kuin top 10 listalle nousisi, mutta lopulta mä nostin sen ihan jopa kärkeen siis. Tää on yksi Paul Thomas Andersonin parhaita leffoja. Leonardo DiCaprio tekee ihan uskomattoman hyvän roolisuorituksen tässä. Mä vaan jotenkin tykkäsin tästä niin kuin fiiliksestä, siitä tunnelmasta. Tässä on niinku hyvää semmoista niinku takaa-ajoja ja semmoista. Siis tää elokuva kertoo siis tämmöisestä DiCaprion näyttelemästä tämmöisestä vastarintaliikkeen tämmöistä isohkosta tekijämiehestä, joka sitten lopetti ne hommat, kun hänen tytär syntyi ja hän lähti pakoon sitten häntä jahtaavaa valtiota ja Eversti Lockjawta ja on elellyt rauhallisesti vuosien saatossa tyttärensä kanssa keskellä ei mitään tämmöisessä pikkukyläsessä, mutta sitten kun tämä Eversti Lockjaw sitten löytää heidät, lähtee heidän peräänsä, niin alkaa tämmöinen kiinnostava ja hyvin otteessa pitävä taka-ajo, selviytymistaistelu, jossa ei sitten yllättäviä juonenkäänteitä puutu. Ja siis tämä DiCaprion hahmo, kun siitä on tullut semmoinen alkoholisoitunut, hieman pilveä polttava entinen tämmöinen vastarintaliikkeen kaveri, ja niin kuin kaikki tunnu kotona olevan ja niin kuin ei muista ehkä, miten se vastarintaliike homma toimii, niin jotenkin se toimii niin kuin mahtavasti. Ja sitten hänen tyttärensä välinen se niin kuin suhde, kun isä on vähän rappiolla ja tytär ei edes tiedä ehkä, että mitä ne isän jutut on, että onko ne nyt totta ja näin, mutta saa sitten kokea hyvin omakätisesti sen, että kaikki ne onkin totta ja heitä jahdataan ja näin. Ja tämä on hyvin kantaa ottava, mielenkiintoinen, tämä on hito hyvin ohjattu ja kuvattu ja lavassa. Tässä on vaan kaikki lopulta niin hyvin, että mä oikeasti nostin tämän jopa vuoden 2005 parhaaksi leffaksi. Tämän arvostelua ei ole ollut vielä kanavalla, mutta se on tulossa todennäköisesti jo tämän viikon aikana, joten kannattaa katsoa, jos haluatte kuulla lisää mietteitä tästä leffasta. Mutta tämmönen lista meikäläisellä, tai listat tällä kertaa. Tää oli elokuva- ja sarjavuosi 2025. Paljon leffoja näkemättä, paljon sarjoja näkemättä, mutta aina voi katsoa myöhemmin, joten parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Odotan innolla, mitä vuosi 2026 pitää sisällään. Siellä on heti, vuosi lähtee käyntiin kotimaisella elokuvalla Kalevalasta ja siellä on myös paljon muuta luvassa Marvelilta, Spider-Man, Brand New Day, Avengers Doomsdayta ja on Nolanin Odysseyaa ja on Dyyni kolmosta ja on vaikka ja mitä, joten odotan kyllä innolla, mitä sieltä tulee. Hei, laita kommentteja. Mitä mieltä sä olet tästä listasta? Oliko hyvä, huono? Mitä sinä olisit näistä nostanut omalle listallesi tai mitä sinä et missään nimessä olisi nostanut? Oletko nähnyt kaikki nämä leffat, mitä listalla oli, kaikki nämä sarjat, mitä listalla oli ja mitä mieltä niistä olet? Tykkäätkö et? Miksi et? Jne. Tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja hyvää uutta vuotta kaikille ja oikein elokuvan täyteistä vuotta 2026 kaikille. Ensi kertaa. Moro.